Niin, ei nyt kaikki. Nyt alettiin filmaamaan. Eipä tiedä kuinka kauan se filmaus kestää, mutta kyllä se tästä selviää. Mä oon tällä viikolla laittanut 3 tekstiä tuonne blogin puolelle tämmöisestä kirjasta. Se on Mannaa Jumalan lapsille Martti Lutherin kirja, jossa on joka ikiselle päivälle tämmöinen yhden aukeaman kokoinen juttu tai jotakin sinne päin. Ja nuo postaukset on niin huhtikuun 13. päivästä 15. päivään ja Martin ajatukset eivät ole ihan semmoisia yleisiä, että ei niistä kyllä sillä tavalla nykyään opeteta. Hän on näistä 10 neitsyöstä se 13. päivän postaus. 15. päivän juttu sitten on jo aivan niin kuin selkeästi tämmöistä sinne viisasten neitsyyden touhuja. No neitsyydestä hän ei puhu kyllä muussa kuin tässä 13. päivän tekstissä. Mutta se, että hän puhuu näistä neitsyydestä, niin se merkitsee tässä tapauksessa sitä, että kysymys on yksittäisistä ihmisistä. Toinen juttu on, että siinä on aika monta arvoituksellista tämmöistä kielikuvaa tässä Jeesuksen vertauksessa. Siellä on semmoisia asioita, jotka minua ovat askarruttaneet vuosikymmeniä. Olen ihmetellyt, että mitä hän nämä oikein tarkoittaa. Niin yksi on se, että mitä se öljy on. Toinen on, että mikä on se öljyastia. Ja kolmas on vielä sekin, että mikä se lamppu sitten on. No, öljyllä on se vertauskuva, että se on pyhän hengen vertauskuva. Se on niin kuin tämmöinen yleinen ajatus siihen. Ja se kyllä sekoittaa aika paljon tätä ajatusmaailmaa tämän vertauksen kohdalla. Ainakin jos sitä ajattelee niin kuin Martti Lutherista tuossa ajattelee. Sillä Marttihan nyt puhuukin, että kysymys on uskosta. Se öljy on usko. Ja nyt se usko onkin, sitä on tässä niin kuin kahdenlaista. On sitä uskoa, joka on ihan oikeata uskoa. Semmoista sydämen uskoa, että tämä asia nyt pitää paikkansa. Ja sitten on sitä uskoa, jota ihminen yrittää niin kuin esittää. Että minäkin olen tässä joukossa niin kuin mukana. Ja tähän joukkoon kuulumisen ei ole mikään tae sille, että päästään taivaaseen. Mutta niin kuin tässäkin nähdään, että joka toinen näistä kavereista meni kadotukseen ja joka toinen pääsi taivaaseen. Että on aika erehdyttävää kuvitella, että kun minä olen lähtenyt seuraamaan Jeesusta ja lähtenyt niin kuin elämään tämän uskon mukaisesti ja yritän siinä pysyä ja olla siinä vahvasti kiinni, että se olisi todistus sille, että taivaaseen tästä nyt mennään. Kun se oikeasti on kysymys siitä, että se usko on sitä, että minä uskon, että nämä asiat ovat tosia. Meillä on kristillisen perinteen mukaisesti semmoinen ajatus ja mielikuva, että se usko olisi sitä, että minä olen sitoutunut. Minä olen omistanut itseni ja elämäni Jeesukselle. Ja elän sitten sitä sen mukaisesti. Mutta nythän, jos usko onkin näin, että se on sitä, että uskonko minä ihan oikeasti vaikka en usko, niin silloin se usko onkin aivan toisenlaisessa merkityksessä. Se on sitä, että minä pidän nämä jutut totena. Ja olen hyvin vahvasti sitä mieltä, että
että kun Jeesus puhui uskosta, niin hän tarkoitti nimenomaan sillä sanalla usko sitä, että ihminen uskoo, että hän on Jeesus, siis se Kristus, se Messias, Jumalan poika. Ja se, että ihminen uskoo nämä asiat todeksi, niin se vaikuttaa meidän tekoihin. Mutta emme me sitä elämää voi sillä sitoutumisella saada aikaan. Se on Jumalan lahja. Ja Jeesus on persona, joka päättää siitä asiasta aikanaan. Ja on myöskin se tyyppi, johonka turvaten me voimme tätä matkaa vaeltaa ja päästä lopulta perille. Sillä omassa voimassa me emme sinne perille pääse, emmekä omissa teoissamme. Sinne meidän teot ovat kaikki pahoja alusta loppuun asti, vaikka kuinka hyvää olisimme elämämme aikana pyrkineet tekemään. Että ne meidän teot eivät kyllä sitä taivasten porttia aukaise. Ja tästä nyt Martti tuossa kyllä sanoo aivan selvästi, että niillä, jotka olivat tyhmiä, niin niillä oli vain ne teot. Aika yleinen käsitys on, että se nukkuminen tarkoittaa syntiä. Että kun nämä molemmat sekä tyhmät että viisaat neitsyöt nukkuivat, niin molemmat ne teki syntiä. Ja sitten näillä tyhmillä tuli hätä siitä, että kuinka tästä nyt sitten selvitään. Ja heillä ei ollut mitään konstia, millä siitä selviäisivät. Se, mitä ne oli oppineet, että pitää tehdä parannusta ja tunnustaa syntiä ja kaikkia muuta semmoista, mitä tähän parannuksen tekoprosessiin kuuluu, niin siihen ei ollut enää aikaa. Ja se koko systeemi niin kuin luisti pois käsistä. No, minun kokemukseni niin se näyttää olevan myöskin Martti Lutherin ajatus, että nämä tosiuskovaiset ovat niitä tyhmiä neitsyitä. Sillä kyllähän siinä touhussa ollaan ihan tosissaan. Ja minäkin olin kyllä ihan 110% siinä mukana. Ajattelin, että näinhän se pitää ihmisen olla ja näin pitää ihmisen elää. Ja että tämä on parasta, mitä ihminen voi eläessään tehdä. Mutta tosiasia on, että se on ihmisestä itsestään lähtevää yrittämistä. Se ei ole sitä, että minä uskon nämä asiat oikeiksi ja tosiksi ja sitten sen perusteella teen omat valinnat elämässäni. Oikeasti se pitäisi mennä niin, että minä ne uskon ja se usko saa aikaan meissä ne teot. Eikä niin, että minä teen niitä tekoja, jotta minä uskoisin. Tai voisin osoittaa, että minä uskon. Nämä tosi uskovaiset ja siinä tosi uskossa, missä minäkin olen ollut ihan 100% ja enemmänkin. Niin siinä ajatellaan, että ihmisen pitää tehdä niitä tekoja. Ja että minä niiden tekojen kautta sitten pelastuisin. Kirjan ajatus ei kyllä ole se, että minun pitäisi niillä teoilla todistaa se oma uskoni, vaan usko, joka ei saa aikaan tekoja,
on todella kuollutta. Ei sitä ihan oikeasti ole. Näin se on kaikissa elämän asioissa. Vaikka olisi kysymys politiikasta. Nyt on eduskuntavaalien aikaa, että niin politiikka on aika hyvä esimerkki nyt tällä hetkellä. Niin jos minä uskon jonkun puolueen ohjelmaan ja kaikkeen siihen, mitä ne meille selittää, niin kyllä minä sitten sitä puoluetta kanssa äänestän ja tuen sitä toimintaa monella tavalla. Olen siellä ehkä jakamassa niitä lappusia, mutta jos minä en usko niiden touhuihin, niin kyllä minä sitten niiden seuraa kuitenkin kaartaan. No jos nyt ajatellaan niin, että se usko saa aikaan meissä ne teot, sen, että minä teen sen Jumalan tahdon, niin ongelmaksihan tässä muodostuu se, että minä kuitenkin olen täysin kykenemätön tekemään sen. Minä kyllä tiedän, miten minun pitäisi menetellä ja mikä on se oikea juttu. Mutta siihen sitten on kaikenlaisia esteitä, että minä en siihen pysty. Se paholainen minussa tekee kaikkensa estääkseen sen, että minä eläisin Jumalan sanan opettamalla tavalla. Ja tekin sitä Jumalan tahtoa. Niin tässä nyt se, että me saamme kantaa sen oman kykenemättömyyden Jeesukselle ja sanoa, että ja sinä tämä juttu, ei tämä minulta onnistu. Ei minulta mitään tolkkua tule tästä hommasta. Ja on hirveän paljon asioita, jossa ihmisen mahdollisuudet ovat hyvin rajalliset. Niin me saamme kaikessa sellaisessa turvautua siihen, että hän meitä auttaisi. Saamme rukouksessa kantaa sen huolemme ja hätämme hänelle. Emme me siinä rukoillessa tiedä, että tuleeko sieltä apua ja minkälaista apua tulee. Mutta me tiedämme, että hän kuitenkin kykenee ne asiat arvioimaan ja toimimaan sen mukaisesti. Kun tuossa Martti Luther sitten siinä huhtikuun 15. päivän sen tekstin alakuoli muistaakseni, että Jeesus sanoi, että minun omani, ne minun lampaani, ne kuulevat minun ääneni ja ne tuntevat sen ja seuraavat minua. Ja niin ne löytävät sen laitumensa ja sanoisin, että taivaallisen autuuden löytävät sillä tavalla. Niin kyllä se on sitä, että Jeesus itse huolehtii niistä ihmisistä ja ihminen luottaa siihen, että niin minun pelastukseni on Jumalan kädessä. Se on Jumalan armoa ja Jeesuksen rakkautta ja sitä kaikkea, mitä siihen niin kuin liittyy. Ja sillä tavalla sitten nämä viisaat neitsyöt pääsevät perille. Näin minä uskon. Että jos se pelastuksen ajatus lähtee siitä, että minun pitää kyetä tekemään oikein. Ja että minä rukoilen sitä, että Jeesus auttaisi minua siinä, että minä tekisin niitä oikeita valintoja.
että minulla olisi se viisaus, ymmärrys ja voima noudattaa Jumalan tahtoa. Ja sitten minut sitä kautta luettaisiin vanhurskaksi. Niin kaikki se, mitä minä teen, niin sehän tulee minun omaksi kunniaksi. Vaikka minä kuinka olen siinä tahtonut ja pyytänyt, että Jeesus ja Jumala minua auttaisi ja minä hänen voimassansa saisin vaeltaa ja tehdä sitä mikä oikein on. Niin siitä huolimatta ihminen kokee, että minähän se olin, joka tämän tein. Ja niin siinä sitten pääsee lyömään nyrkillä rintoinsa, niin kuin isäukko teki.